Wellness Oy hyvinvointipalveluista. Moikka, mä olen Eeva. Moi, mä oon Niina. Nyt me näytetään, mitä voi tänä aikana näillä Kangoo Jumps kengillä tehdä ulkona. Näytetään muutama liike ja tätä voi sisällä harrastaa tai ulkona. Ootteko valmiita? Yes. Eli lähdetään polven nostoon ja yksi, kaksi, kolme, neljä, kanta, pakara, kaksi, kolme. 4, sivu, 2, 3, sitten on ihan perus, X, haara, tehdään se uudestaan, ja ylös, 2, 3, kanta, taakse, teho treeni koko keholle, ja sivu, 2, 3, molemmat jalat auki, 4, 3, 2, hyvä, jes, eli tulkaa meidän kanssa treenaamaan, tai itseksesi, nähdään,